mukava olla tästä kertomassa. Ja tämä oli tosiaankin yksi näistä ensimmäisistä jutuista, missä huomasin, että tämä toimii oikeasti monipuolisen jutun kehittelyssä. Ja tuolta nappaan esityksen esille. Ja eli tosiaankin ajatuksena on tällainen LOPS 2021 mukana tulleen uudistuksen, eli yhdistelmä opintojaksojen työstäminen ChatGPT:n avulla, mutta ihan oikeastaan tällä samalla idealla pystyy vaikka perusopetuksen puolellekin erilaisia teema-opintoja tai muita tätä tapaisia monialaisia yhdistelmiä tekemään, että se on ihan täysin mahdollista. Nyt, mitä minä ohjeistan tämän, minä ensiksi käyn läpi tämän, ja teillä on mahdollisuus päästä näihin tosiaankin diojen kautta, näihin linkkeihin ja muihin. Me käyn läpi tämän kokonaisuuden ja sitten näytän myös ihan livenä esimerkin tästä. Eli nyt on ihan niin kuin tarkoituksena kokeilla, että millä tavalla mahdollisesti voisi tehdä tällaisen yhdistelmäopintojakson hyödyntäen jotain kielimallia. ChatGPT on yleensä käyttänyt tai sitten ChatGPT-rajapintaa DuckAIn kautta. Copilot myös toimii jossain määrin, mutta siinä on ilmaisversioissa jonkin verran merkkirajoitteita enemmän. Ja Gemini, no, se toimi tässä ihan kohtalaisen hyvin, mutta suosittelen siis ChatGPT:tä kokeilemaan tässä. Siitä on eniten kokemusta itselläni tämän kanssa. Niin, eli ideana on tosiaankin, että ottaa tuolta joko nuorten lopsista tai sitten aikuisten lopsista kaksi mielestäsi epätodennäköisesti yhteensovitettavaa opintojaksoa. Jos välttämättä haluaa jotkut tällaiset, mitkä loogisesti jo omassakin päässä sopii yhteen, niin käy. Mutta tämä on mielenkiintoisempaa, jos ottaa sellaiset kaksi, mitkä ei omasta mielestään ihan tukisi toisiaan oppiaineina tai opintojaksoina. Ja valitset sieltä tosiaankin kaksi opintojaksoa, joista sitten ChatGPT pyrkii tekemään yhdistelmäopintojaksoehdotuksen. Ja voi valita toki useampiakin paret ja vertailla niitä lopputuloksia ja muuta ja valita niistä mieluisimman, mutta ehkä tässä aikamäärässä kannattaa keskittyä yhteen pariin. Sitten ihan sen niin kuin tekstimassan käsittelyn kannalta kannattaa olla joku tekstitiedosto, mihin kopioi ne sieltä ennen kuin laittaa niitä sinne ChatGPT:hen. Ja se helpottaa niihin palaamista sitten myöhemmin, vaikka näiden muisti ja luotettavuus tuolla ChatGPT:n puolellakin on parantunut huomattavasti. Ja tuolla löytyy tosiaankin nämä linkit tähän ChatGPT:n puolelle ja myöskin ne DuckAI, josta löytyy muun muassa ChatGPT-minin rajapinta, että sitä pystyy ilman kirjautumistakin käyttämään. Sitten kun tämä vaihe on tehty, eli olet kaksi mielestäsi epätodennäköistä yhteensovitettavaa opintojaksoa valinnut, kopioinut niistä tarvittavat tiedot tuonne doksiin tai johonkin muuhun tekstitiedostoon, voit toki ottaa myöskin se oppiaineen yleistä kuvausta molempien oppiaineiden, mutta se ei ole mitenkään välttämätöntä. Mutta se voi myöskin parantaa sitä lopputulosta. Mutta itse en ole huomannut merkittävää muutosta. Sitten kirjoita ChatGPT:lle suurin piirtein tämän tyyppinen syöte, mikä minulla on tässä. Sen voi ihan kopioida ja sitten laittaa sinne loppuun tosiaankin opintojaksojen kuvaukset ihan kokonaisuudessaan, miten ne on siellä lopsissakin. Ja suosittele aloittamaan ja lopettamaan näiden opintojaksojen sisältävät tekstit lainausmerkeillä, niin se pystyy paremmin hahmottamaan sen, tämä tekoälykielimalli, että mistä se tietyn opintojakson kuvaus alkaa ja mihin se loppuu. Yleensä se pystyy erottelemaan ne sen rakenteen perusteella aika selkeästi, mutta tämä helpottaa sitä, ettei useampaa kertaa tarvitse kokea välttämättä. Eli tosiaan syöte kuuluisi näin. Tee minulle näistä opintopiste lukion yhdistelmä opintojakso. Eli siihen voi toki miettiä, että haluaako, että se on tosi laaja. Eli se olisi 4 opintopisteen vaikka, eli siinä vaan yhdistetään ne kaikki mahdollinen.
vai onko se yhden opintopisteen, onko se kahden ja niin edespäin. Siinä pitää olla tosiaankin se, sitten tässä jatkuu, siinä pitää olla opintojakson yleiskuvaus, tavoitteet, keskeiset sisällöt, laaja-alaiset osaamiset ja arvioinnin perusteet. Ja sitten tämä on tosi tärkeä osa, mikä minulla aluksi ei ollut tässä mukana edes, niin tämä pyri löytämään molempien opintojaksojen kannalta yhteisiä teemoja ja rakenna tämä opintojakso niiden varaan. Tämä vähentää sitä randomiutta siinä, että joskus se on päättänyt tehdä sillä tavalla, että no yhdistelmän opintojaksohan tarkoittaa sitä ilmeisesti, että laitetaan kaksi opintojaksoa yhteen. No sitähän se ei tarkoita. Niin tämä tosiaankin sitten helpottaa sitä, että sieltä tulee oikeasti, että se löytää niitä teemoja ja tavoitteita paremmin ja yhdistelee niitä. Sitten, mikä on seuraava vaihe? Tarkastele tuotosta, totta kai. Eli ei kannata lähteä tekemään sitä heti. Onko siinä kurssin yleiskuvaus? Onko siinä tavoitteet? Onko siellä ne keskeiset sisällöt? Onko siellä laaja-alaiset osaamiset ja arviointi? Ja jos niitä sieltä tosiaankaan ei löydy, niin pyydän ne. Eli ihan yksinkertaisesti sitten vaan samalla tavalla kuin hei, sä oot unohtanut täältä nämä, kirjoittelet sinne vaan, että täältä muuten puuttuu laaja-alaiset osaamiset tai joku laaja-alainen osaaminen tai arviointi on ihan hirvittävä suppea tai siitä ei ole yhtään mitään. Pyydät ne. Ja sitten tosiaankin pyydä uusi versio, jossa ne kaikki on mukana. Esim. Muuten älä muuta mitään, mutta lisää tähän vielä yhdistelmä nämä opintojakson laaja-alaiset osaamiset. Tämä voisi olla ihan hyvä tällainen jatkokorjaus, kun on tarkastellut sitä tuotosta. Ja sitten, jos on päästy siihen vaiheeseen, että kaikki olennaiset osat löytyy sieltä, niin voi alkaa esittämään erilaisia jatkokysymyksiä siitä. Eli periaatteessahan tuossa ollaan niin kuin valmiina jo omalla tavallaan, eli siitä voi lähteä käsipelillä ihan vaan niin kuin luomusti jalostamaan sitä, mutta jos haluaa jatkaa sitä kysymyksiä ja jalostamista vielä tekoälyn kanssa pallottelemalla, niin sitä voi jatkaa esimerkiksi näin. Eli esittää tällaisia jatkokysymyksiä, kuten millaista oppimateriaalia tällä opintojaksolla voitaisiin käyttää, anna suosituksia, sieltä tulee joskus ihan mielenkiintoisia. Sitten jos haluaa jonkinnäköistä kurssirunkoa siitä, saada jonkinnäköisen ehdotuksen, jonkinnäköisen sellaisen pohjan. Ne ei ole yleensä hirveän monipuolisia, mutta siitä voi lähteä liikkeelle. Mutta tosiaankin, että tee minulle kurssirunko tästä opintojaksosta, ja jos haluaa antaa tarkempia speksejä, esimerkiksi, että ei saa olla kuin tämä määrä tunteja, niin se on hyvä. Ja tosiaan se ei yleensä ole tietoinen tai ei ole aktivoinut sitä tietoa, että kuinka pitkä tuntimääräisesti vaikka lukion opintojakso on, niin se on ihan hyvä lisätietona mainita. Ja vaikka tällainenkin asia voi olla sieltä, että siellä löytyy joku erityisesti kiinnostava kohta tai joku tällainen, mikä ei ihan avaudu, että mitä se nyt tarkoittaa tällä, niin sieltä voi ihan hyvin vaikka kopioida sen, ja sitten laittaa chat-kenttään sen sulkeisiin ja kirjoita sen jälkeen, että kerro tästä tarkemmin. Niin se aika hyvin siinä ketjussa vielä sitten tajuaa sen kontekstin ja kertoo tarkemmin, että mitä se tällä kohdalla tarkoitti. Tuolla voi olla sitten myöskin jatkaa tätä vieläkin eteenpäin. Eli jos on juuri tällaisia erikoisopintojaksoja, yhdistelmäopintojaksoja, teemaopintojaksoja, mitä vain tutkivaa oppimista, niin hyvin usein niitähän pitää vähän mainostaa, niin kirjoita minulle sosiaalisen mediaan sopiva mainosteksti, jolla yrität saada uusia opiskelijoita tälle opintojaksolle. Niin tämä on myöskin ihan mielenkiintoinen tapa kokeilla tätä. Ja sitten toki, jos ehtii, niin voi kokeilla tehdä, tai sitten myöhemminkin tämän jälkeen, niin tehdä tästä yhdistelmäopintojaksosta vaikka Google Slides-esityksen,
Ja siinä voi käyttää tekoälykuvageneraattoreita myöskin kuvituksen tukena. Ja tuolta löytyy sitten joitakin sellaisia, mihin ei tarvitse kirjautua. Mutta toki tuolla ChatGPT:lläkin kirjautuneena ja Copilotilla pystyy tekemään joitakin kuvia, mutta se on aika rajoitettu, että kuinka monta niitä voi tehdä. Ja onhan näitä erilaisia kuvageneraattoreita nettipullollaan, joihin tarvitaan jonkinnäköinen kirjautuminen, jossa ilmaiseksi pystyy tekemään aika hyvää ja nopeasti jonkin verran. Tuon lähden sitten ChatGPT-maailmaan. Mä teen tämän pikkasen varomattomasti ihan aikasyistä. Eli nyt me on siinä vaiheessa, me pikkasen zoomailen tätä kanssa tuohon noin. Sitten tosiaan nappaan täältä tämän oman ehdotuspromptini. Ja toki voisin sen kirjoitellakin vaan, mutta se voi ihan hyvin tulla tuonne loppuun tai alkuun, mutta jotenkin minun logiikka vaan määrää, että se pitää tulla tähän alkuun. Mutta sillä ei ole oikeasti mitään väliä. Ja sitten, no, tehdään tästä kahden opintopisteen opintojakso. Ja noin, enpä minä oikeastaan muuta tarvittekaan. Täällä on kaksi opintojaksoa, niiden kuvaukset. Ei muuta kuin rullaamaan. Maailman muutokset ja visuaaliset kulttuurit. Kuulostaa ihan hyvältä. Opintojakso yhdistää maantieteen ja kuvataiteen näkökulmia maailmanmuutosten tarkastelun ja visuaalisen kulttuuriympäristön muutosten kautta. Hyvä ajatus. Moduulissa opiskelijat perehtyvät globaalien muutosten vaikutuksia näiden ilmiöihin ja näiden ilmiöiden visuaalisiin ilmentymiin eri kulttuureissa. Menisi tuonne. Tarkastellaan ajankohtaisia ympäristöjä tai ihmiskunnan muutoksista sekä tutustuvat keinoihin, joilla näitä ilmuutoksia voidaan hillitä ja niihin sopeutua. Jakson aikana opiskelijat oppivat tulkitsemaan ja tuottamaan visuaalista materiaalia yhteiskunnan kulttuuriin. No, joo. Tavoitteet, kokonaistavoitteet näyttää suht järkeviltä. Voi olla, että jonkin verran niin painottuu enemmän toi kuviksen tavoitteet, mutta sitä voisi juuri jatkokehittää. Mutta kyllä tässä tulee nämä maantieteelliset ja visuaalimaantieteiden muutosten syitä. Kyllä tässä on kohtalaisen hyvin nämä yhdistelty. Mutta sitä voisi juuri niin kuin siinä jatkokehittelyssä tarkastella, että kuinka hyvin tässä tulee ne ihan kaikki tavoitteet näissä yhdistelmissä. Että se on ihan sitten sitä käsityötä ja omaa niin kuin, tai luultavasti juuri pari opettajakeskustelua. Juuri se, että kuinka hyvin nämä tavoitteet on yhdistynyt, mutta ihan lupaavan olosta. Tuolla oli tämä lause, joka minulla pisti silmään heti, just tämä geomedia, niin jos minä sitten pyydän, että kerro tästä tarkemmin. Miten se toteutuisi tai toteutettaisiin esimerkiksi? Joo, miksi ei? Jos somemainonta ei luonnistu ihan tuosta vaan kuten minullakin, niin tässähän sitä nähdään, että tuolta sen pitäisi nykyään näyttää melkein. Kuvakirjoitukseen ollaan palattu. Tuota minulla ei itse asiassa ole tuolla demolla tarkemmin justiinsa, niin kuin millä tavalla näitä kuvageneraattoreita voi käyttää, mutta sehän on juuri tällaista visualisoi, tee kuvaa tai jotain muuta, niin silloin nämä varsinkin tällaiset yleiskäyttöisemmät kielimallit, kuten ChatGPT tai Copilot, niin rekisteröi sen, että joo, nyt sinä yrität tehdä kuvaa, etkä kuvailla tai jotain muuta tällaista yleisesti ottaen. Niin. Ja ne ymmärtää myöskin kuvasuhdekieltä aika hyvin, niin tällainen 16.9 laaja kuva yritetään nyt saada, niin sitten se alkaa täältä
ruksuttamaan minulle tällaista jonkinnäköistä teemakuvaa tähän, mikä voisi laittaa vaikka mainokseen mukaan myös tai muuta sen semmoista.